jengi tietty lähinnöis, 3 raitaa pöydältä. Täpkinöis, rähinöis, ei tän enempää. Kurkipotkun kanssa YouTubessa kollegot menettää. 3 raitaa Adidas, jakis jakiks, eskelle se pari taas. Totaali Jonnin, alko kassau. Tummin suvut viitiksestä ja hiilut Malmi assau. Ville sanoi kyllä hyvin nipil netto, niin nypi napi et voi kerran varra pöydä pinnetto. Hei, ei tääl hommat on luksus, kiinit muksut, puksus, nimittelee hutsuks. Opettajia eikä yksilöt ja pariin, Rastafari kun puhutaan päihteet